No niin, tervetuloa Videospace-kanavalle jälleen ja nythän puhutaan sitten hieman ehkä älykkäämmästä elokuvasta, kun tällä kanavalla yleensäkään puhutaan. Ajattelin vähän muuttaa kanavan tätä tämmöistä tyyliä ja niin kuin siirrytään vähän niin kuin semmoisiin elokuviin, jotka on oikeasti yhteiskunnallisesti merkityksellisiä. Eli Krzysztof Kieślowskin 3 väriä trilogia on nyt sitten käsittelyssä, eli punainen, sininen ja oliko se valkoinen sitten jo. Tämähän oli todella mielenkiintoinen. Mitä vittua? Ei, se löyhkää kyllä. Paskasaavi, ei se on paskasaavi. Mä oon kirottu tähän paskasaaviin, mun on pakko puhua paskasaavit pois. Tää paskasaavi aina on, jostain tulee esiin. Ei mahda mitään. No niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Venom-elokuva, eli Marvel Picturesin tuottama, ei olekaan. Tämä on Musta Mamba Venom-niminen elokuva vuodelta 80. Ja tässä näyttelee Klaus Kinski ja Sterling Hayden ja Sarah Miles ja Susan Shows ja Oliver Reed. Tässä oli joukko tämmöisiä pankkirosvoja, mitkä valtaa tämmöisen talon sitten. Siellä on semmoinen vaarallinen käärme sattuneesta syystä ja sitten nämä murtovarkaat vahingossa kolauttaa semmoisen vitriinin sieltä mäsäksi ja se käärme pääsee vapaaksi sinne, että se alkaa tappaa sitten näitä rosvoja yksitellen. Aika paska filmi kyllä ihan huolimatta tästä niin kuin mahtavasta näyttelijäkaartistaan kyllä, mutta niin kuin, joo, ei me tästä tänään puhuta sitten jo. Me puhumme tästä Venomista, eli Supervideon julkaisema Venom-niminen elokuva ja joo, tässä oli tämmönen joku hämähäkkinainen, millä on tämmönen, tai nainen, millä on hämähäkkitatuointi ja asuu tämmöisessä mettässä ja sitten joku äijä ihastuu siihen ja se onkin sitten semmonen natsitiedemies, joka kehittelee sitten tämmöistä sinappikaasua tai jotain tämmöistä niin kuin jotain tämmöistä kaasua, se nainen liittyy tähän oleellisesti. Mä luin vaan takakanne, en mä ikinä nähnyt, vaikka tää on kyllä siisti kansi ja täytyy joskus kyllä katsella ja saakeli harvinainen tää supervideo release. Mutta ei se ollut tämäkään video, minkä takia te tulitte tänne katsomaan tätä kyseistä videoa, vaan te varmaan haluaisitte tätä paskasaavista löytyy tämä Marvelin elokuva, kyllä, Marvel Superheroes, saatana, joo. Vuoden 2018 elokuva. Ohjauksesta vastaa Ruben Fleischer, eli ehkä parhaiten tunnettu Zombielandien ohjaajana sitten, ja Gangster Squadikin ohjannut sitten. Ja tässä näyttelee semmonen sälli kuin Tom Hardy sitten, ja Riz Ahmed ja Michelle Williams sitten, joo. Tää ei todellakaan ollut mitenkään tuttu mulle, mutta olikohan se nyt sitten, kun unboxasin leffoja, ja jos nyt väärin muistettu, olisi tullut taas Super Heavy Walruksen laatikosta, mutta jos siellä nyt joku tietää paremmin, niin pistäkää kommenttia. Pitäisi aina tosiaan kirjoittaa se, että kenen lahjoitus tämä, että saan niin kuin, täysin rinnoin kiittää tästä, niin kuin, tästäkin elämyksestä sitten, joo. Niin, joku sanoi, että tää on kuulemma hyvä tää Venom, mutta sitten se 2 on vasta paska. Ja ilmeisesti 3 on tullut, mutta niin kuin, mä en tiedä minkälainen paskuustaso on sitten tässä 2, koska tää oli mun mielestä paska elokuva. No, tää kertoo siitä, kun avaruudessa tippuu joku tämmönen luontain tämmönen, ja oliko se Afrikkaan mihinkä tippuu, ja sitten tiedemiehet menee tutkimaan sitä, ai saatana, täällä on joku tämmönen niin kuin, jotain olioita on paennut sieltä, tai olioita tullut maahan sen kautta. Ja sitten semmoinen limanuljaska tulee sieltä ja sitten menee sinne, se taisi olla, ei ollut Afrikassa, vaan se oli Aasiassa. Ja menee sitten, kaappaa semmoinen ambulanssityypin niin kuin henkilöllisyyden ja lähtee siitä sitten eteenpäin. Eli vähän tämmöisiä niin kuin hidden-tyylisiä olioita on sitten näin. Sitten tarina siirtyy sitten San Franciscoon USAhan, missä sitten tämä Tom Hardyn esittämä reporteri Eddie Brock työskentelee sitten niin tämmöisen skandaalikärrysen tämmöisen niin toimittajana, etsii koko ajan uusia skandaaleja tällä ja sillä on niin kuin, tiedätkö, sen hampaissa on tämmöinen liikemies nimeltä Carlton Drake, jota esittää tämä Riz Ahmed sitten, niin sillä on tämmöinen vähän Google-tyylinen tämmöinen
Facebook-tyylinen IT-firma, tämmöinen iso firma, missä on vähän niin kuin lusikkaa joka sopassa tällä, ja se tekee joku skandaaliarvostelu ja saa sitten kenkää, koska se ei olisi tarvinnut, se ei olisi kuulunut vittuilla sille, mutta kyllä se vittuili. Ja samaan aikaan sitten tämä Eddie saa myös kenkää tyttöystävältään, eli Anne Wang, jota esittelee tämä Michelle Williams, koska mä en muista, se jotenkin sillä lailla käytti hyväkseen sen suhteita, se pääsi haastattelemaan sitä ja sitten se lupasi, että ei se vittuile, mutta kyllä se vittuili ja se sai sitten kenkää sekä töistä että tyttöystävät sille. Onko siinä sitten puoli vuotta, mitä menee eteenpäin tai jotain ja sitten käy ilmi, tai siis no Ediestä luonnollisesti tullut tämmönen niinku miksi se sanotaan? Tämä on mun mielestä vittu ärsyttävä hahmotyyppi. Kaikissa elokuvissa tämmönen niinku charmikas juoppo. Charmikas hauska juoppo, siis semmonen, että sen elämä on mukaan tosi retuperällä. Se käyttäytyy sellainen niin sarkastisesti näin. Ja on mukaan kaikki sanotaan, että joo, se on kyllä pohjalla. Mutta se on silti niin kuin hirveän resourceful ja sanavalmis ja tällä. Ja, no, ilmeisesti juo viinaa, mutta ei näytä olevan yhtään, niin kuin, se näyttää hyvältä. Se ei näytä olevan yhtään niin kuin sellainen niin kuin aidosti vittuuntunut, vaan niin kuin sanottu, tämmönen sarkastinen looseri sitten, että sitä on tullut. Tämä on niin yleinen klise elokuvissa, että jos mä joskus teen sen ohjelman, että niin ärsyttävimmät elokuvakliseet, niin toi varmaan olisi kyllä mukana tämmöinen charmikas juoppo tai charmikas rappiohenkilö. No sitten se yrittää saada duunia, niin etsikö se jotain, niin kuin, tiedätkö, astian, joku tiskaajan töitä ja jotain tämmöistä ja näin. Mutta samaan aikaan sitten tämä kusipää persereikä Carlton Drake, joka oli tämä Rich Ahmedin esittämä hahmo, niin sillä on se iso tutkimusfirma siellä San Franciscossa ja samaan aikaan on saanut haltuunsa sitten näitä alieneita sitten ja se on semmoinen mömmö, mikä menee tiedätkö, luikertelee lattialle. Ne on saanut selville, että niin okei, tämä pystyy niin kuin, tiedätkö, yhtyyn ihmiseen, jos sillä on vaan oikeanlainen ihminen, että se pystyy niin kuin, saamaan connectionia. Sitten ne hommaa semmoisia spukeja kadulta, tiedätkö, että kokeillaan tätä, mutta lopputuloksena, että nämä spuket sitten kuolee aina sitten, koska ei ole sitten tämä alieni, ei sitten tykkää tästä spukesta. Ja tämä ei ole sama alieni, mikä oli sitten tuossa, se joka siinä alussa nähtiin sitten, mikä lähti sinne Aasiaan sitten, Aasiaan sitten omille teille. No, sitten en edes muista, mitä tässä välissä tapahtui, mutta pointti on siinä se, että niinku, tämä Tom Hardy, niin siis se yksi työntekijä, niin se soittaa sille Tom Hardylle, että okei, mä oon tullut vähän toisiin ajatuksiin, että tämä yritys on epäeettinen, koska se tappaa näitä spukeja. No shit. Ja ottaa yhteyttä, että haluatko sä tulla tekemään juttua tänne, ja ne menee salaa sinne tutkimuslaitokselle, ja sitten niin se alien sitten yllättäen hyppää ikkunasta läpi, ja Eddie onkin sopiva ihminen sitten tälle alienille. Noniin. Sitten tämä alien esittelee itteensä, tai siis Eddie ei edes ymmärrä sitä, että se on se loinen sen sisällä tällä, ja sitten lopulta se alkaa niinku kuuleen ääniä päässään ja tällä, ja alkaa huomata, että hänellä onkin supervoinen. Ja hei, okei, nyt saatte vittu todistaa ihmettä. Vilho sanoo näin. Mun mielestä tämä ei ole yhtään huono idea. Siis tämä on niinku tosiaan aihio mun mielestä oikein hyvällekin science fiction elokuvalle. Kuvittele Hidden. The Thing. Miten jos The Thing kakkosessa olisi ollut sillä lailla, että olisi niin kuin menty sen niin kuin, uhrin päähän, että se uhri ja tämä Thing pystyy keskustelemaan ja vähän niin kuin vaihtaa rooleja niin kuin tarvittaessa. Juuri niin tässä tapahtuu. Venom on välillä ottaa sen kropan haltuunsa ja muuttuu tämmöistä, niin, no puhutaan siitä. Ja sitten, mutta suurimmaksi osaksi sitten tämä Eddie niin kuulee vaan äänen päässä ja sitten ne niin kuin sanailee keskenään ja okei, hei, ei yhtään huono idea. Minä sanon näin, perkele. Nyt voitte pistää kuule viivan seinään, että näin on sanottu. Mutta siis ongelma tässä nyt elokuvassa on valitettavasti vaan tämä toteutus. Eli kun tämä on Marvel-elokuva ja tämä on ison budjetin Marvel-elokuva, en nyt muista mikä se budjetti oli, tämä oli kohtalainen hitti myös. Niin se ongelma on siinä, että tässä, kun tämä lähtee käyntiin, niin tämä unohtaa kaiken niin kuin nyanssit ja näin. Tämä menee suoraan asiaan. Tässä on actionia, huumoria. Huumori ei ole hauskaa ja actioni on vitun epäselvää. Tässä ei niin kuin mitään jätetä niin kuin, tiedätkö, niin kuin sillä lailla niin kuin yllätykseksi, vaan niin kuin, se on heti vedetään kaikki kortit pöytään. Tämä vitun Venomi on semmoinen vitun lonkerohirviö. Tulee niin kuin lonkeroita tällä, äijät lentää seinään ja nää.
nämä justiin tämän Carlton Draken äijän niin nämä työntekijät yrittää etsiä sitä, koska ne luonnollisesti haluaa tämän loisen takaisin ja jotenkin tutkia sitten tätä Ediäkin sitten, että, niin kuin, että minkä takia tämä on yhteensopiva henkilö, tunkee niin persereikään joku kaukoputki, että ne pystyy niin kuin selvittämään sen salaisuuden. Ja käy muuten ilmi näin niin kuin ihan side roadille lähdetään tästä, mutta niin kuin, vittu, käykin ilmi, että nämä tarinan keskeiset hahmot, ne on kaikki yhteensopivia niiden loisten kanssa. Niin tämä Carlton Drake kuin Anne Wang. Että niillä vaan kävi tosi huono säkä sitten, että ne otti näitä spukeja. Olisiko siinä tekemistä jotenkin niin kuin tämmöisen rappioalkoholismin kanssa, että tämä Venom tai nämä loiset ei pysty niin kuin yhtyä niiden kanssa. No, mutta niin kuin tämmöinen huomio vaan tuli. Ne yrittää jahdata sitä, ja sitten Venomilla tulee näitä lonkeroita joka puolella, ja se niin kuin liikkuu vittu 1100, yhdessä kohtaa se menee pilvenpiirtäjän katolle, lentokone lentää, tulee viiheltä, se mä en pysty sieltä korkeita ääniä. Niin tässä meille tulee sitten niin kuin hyvin yksinkertaiset elementit ilmi, että okei, nämä Venom-oliot, siis tämän nimi oli Venom, tämä mikä on Edien sisässä, ja sitten se oli, mä en millään muista, olisi voinut kirjoittaa, että niin kuin kuka tämä pahis Venomin nimi oli, mutta anteeksi, en nyt kirjoittanut ylös. Niin, ne siis niin kuin pedataan tämä niiden heikkoudet, että ne ei siedä yhtään kimeitä ääniä eikä myöskään niin kuin tulta. Okei. Tosi simppelit asiat. Ja niin kuin siis, hei, nämä meinaa tulla kuitenkin niin kuin vallottaa maailman, niin sitten niin kuin näillä on näinkin yksinkertaiset heikkoudet, että mä jotenkin näkisin, että niin kuin, ehkä helpostikin nämä voitaisiin voittaa sitten niin kuin, näin, mutta joo. Sitten käy niin, että justiin tämä pahis sitten, tämä Riz Ahmed, Carlton Drake, niin täytyy muuten sanoa, että tämä Riz Ahmed on ehkä karismattomin äijä, pahis äijä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tai no, olen mä varmaan karismattomempiakin nähnyt, esimerkiksi Kurt Thomas tuossa Kymkatassa. Mutta Kymkata on hyvä elokuva. Tämä ei ole hyvä elokuva. Niin tämä näyttelijä, tämä on niinku tosi ponneton äijä. Että siis mä niinku ajattelin, siis wow, että onko tämä niinku meidän pahis? Että ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Tämä on niinku, siis se niinku, ikään kuin se näyttelisi jossain, tiedätkö niinku saippua sarjassa. Näin ainakin tämmöisen riidin mä ainakin sain. No, käy ilmi, että sitten tää Aasiassa levinnyt tää vitu Venom-äijä, mikä sitten alussa nähtiin, niin se sitten tulee tänne Carltonille ja sitten se niinku imeytyy siihen sitten. Eli tästä pahiksesta tulee, se niinku hyvin niinku kätevästi sitten assimiloi itseensä tai yhdistyy tähän sitten elokuvan ihmispahikseen, että näistä tuli tämmönen superpahis. Ja käy ilmi sitten niin, että tällä Carlton Draken superfirmalla on sitten rakenteella tämmönen uusi avaruussukkula, eli se alun sukkula, mikä putosi maahan, niin se oli kans yksittäinen semmoinen tutkimusalus tällä. Mutta niin on uusi sukkula lähdössä avaruuteen, ja sitten tämä paha Venom haluaa mennä sen kyytiin, jotta se pääsee kertomaan niille muille kaverille, että ei joo, tulkaa tänne maapallo, täällä on ihan vitu siistiä. Me pystytään helposti vallottamaan tää maapallo. No, mitä tekee sitten tietysti toi Eddie Brock? No, juman kautta se lähtee. Ottaa tietysti niin kuin asiakseen sen, että sen pitää estää tää sukkulan lentoon lähtö tällä. Ja sitä ennen tässä on jotenkin kummallisesti tehty. Tässä, mä en tiedä, tää on siis sarjakuvaan perustuva luonnollisesti tää juttu. Se on varmaan sarjakuvassa paremmin ilmaistu, mutta tässä tää niin kuin transitio on ihan näin. Ensin siitä, että tämä Venom on sitä mieltä, että kaikki ihmiset tulee orjuuttaa ja hävittää lopulta, että maapallo on ihan paskapaikka, se kuuluu meidän rodulle tällä. Sitten ihan yhtäkkiä out of the blue se vaan sanookin tälle Edille, että hei, tekö Edi, mä tykkään susta ja mä oikeastaan tykkään tästä ihmisten maapallosta, että mä haluan jäädä tänne, että se on semmoinen homma, että kun tää mulkkuperse, tää mun kollega, niin se pääsee avaruuteen, se hakee kaikki muukki tänne ja sitten tää planeetta on tuhoon tuomittu, niin se vaihtaa ihan niin kuin noin. Yhtäkkiä tämän mielipiteensä. No. Ei sillä, hei, don't get me wrong, mä en olisi halunnut tätä elokuvan pidempi, mutta tää oli vähän outo juonen käänne kyllä, mutta whatever. No, sitten päästäänkin kohta sinne avaruusasemalle sitten loppukähyä varten ja tää ei anna mitään hengähdystaukoa tosiaan missään kohtaan, täällä on taka-ajoa ja siis talon päällä hyppimistä ja kaiken näköistä tappelua näiden Venomien, tai Venom tekee tätä tuhoa täällä ja näin. Ja
Sinänsä täytyy sanoa, että siis nämä CG näyttää tosi paskalta, mutta siis periaatteessa kaikki oheistoiminta sen ympärillä on ihan hyvin tehty, siis ne taka-ajot ja näin, niin että niin kuin siis tämä näyttää niin kuin kallilta elokuvalta, mitä mä en todellakaan voi sanoa niin kuin monesta paskasaavi-elokuvasta, mitä mä oon tässä kattonut kyllä. Mutta niin tämä Venomin CGI-animaation ongelma on se, että tämä on jälleen kerran liian nopea. Tämä on liian iso ollakseen niin nopea. Tai ainakin mulle tulee aina semmoinen uncanny valley, kun mä katselen tämmöisiä elokuvia. Miksi toi menee noin vitun nopeasti? Jos se menisi vähän hitaammin, niin sitten tulisi niin kuin vakuuttavampi, niin kuin, tiedätkö, vakuuttavampi sellainen niin kuin fiilis, touchi siihen niin kuin se massaan. Mutta tää menee 1000 ja 100, niin saadaan pingispallo pomppii. Mä heittäisin superpallon tällä, niin se pomppisi niin kuin ympäri talon. Se menee sillä vauhdilla näin. Sitten loppuun avaruusasemalla, niin jotta meillä tarpeeksi actionia, niin se piti olla semmoinen yksi äijä, joka valittaa sieltä, hei, ei tää avaruusalus, niin ei me lähetä tästä avaruuteen. Niin sitten tää paha Venom näyttää oikein karvansa ja muuttuu sitten lonkerohirviksi ja siellä avaruusvalvomossa sitten ja alkaa siellä riahua, niin tää oli vielä, tuntui siinä kohtaa, että okei, tässä oli aika paljon actionia, että piti lisätä vielä yksi random action-kohtaus tähän. Olisiko niin voinut sillä, että okei, hei, nyt mä menen hiippaillaan tänne ja olisi vaikka joku jännä juttu, että mitä se joutuu tekemään, että se pääsee, mutta niin kuin, ei, tää elokuva ei kiinnostunut hienovaraisuudesta, tää menee brute forcella eteenpäin koko ajan ja mä olin tässä vaiheessa aikaa jo sitten niin kuin, joo, ei mua kiinnosta vittu, antaa mennä. Mutta kaikki tämä sitä ennen niin ei valmistanut mua tähän loppukähyyn. Tää oli, siis ei vittu, ei saatana, siis tää oli niin sekavaa, siis niinku, okei, siinä on sellainen joku silta sinne avaruuskeskuksesta sinne Sukkulaan tällä ja se juoksee se paha Venomi sinne, koska se haluaa mennä ohjaamaan sitä Sukkulaa tällä, että se pääsee avaruuteen ja kertoo kavereille, että nyt mennään tuonne maapallolle valtaan se planeetta. Sitten hyvä Venomi tulee sen perässä juoksee tällä ja ne saa kiinni. Ne niinku tappelee siellä sillalla tällä. Siis kamera heiluu satana kuin hullun mulkkusia niiden ympäri. Ne menee niinku toistensa läpi, muljahtelee ympäri tällä ja hirveä mäiskeä mähinää vittu, tavaraa menee paskaksi. Tää on kaikki, needless to say, tää on tehty tietokoneelta. Kaikkea menee paskaksi, kaikkea räjähtelee tällä ja kaikki menee sirpaleiksi tällä. Ja, niin kuin mä rupesin, siis tää kestää vielä aika kauan aikaa tää tämmönen voimien mittely tässä, niin mä aloin oikein miettiä, että hetkinen, siis okei, mitä tässä niinku pitäisi tapahtua? Siis onko jompikumpi näistä osapuolista jotenkin niin kuin voitolla tai häviöllä siis siitä, että kun ne menee toistensa läpi ja muljehtelee ympäri, niin kuin, onko tällä niin kuin joku tarkoitus tällä painimisella? Niin kuin, satuttaako jompikumpi näitä? Niin kuin, satuttaako tämmöinen liike jotenkin eri tavalla tämmöistä Venomia? Että, en mä tajua mitä. Siis sinänsä niin kuin, varmaan, hei, kaikki kunniat niin kuin, oikeasti. Mä en yritä paskantaa näiden CGI-animaattoreiden päällä. Niin on varmaan tosi vaikeita otoksia animoida tommoset, mutta niin kuin, tässä ei ole minkäännäköistä niin kuin, sidettä mulla ainakaan sillä, että mä niin kuin jännittäisin minkään puolesta, koska en mä tajua, mitä tässä tapahtuu. Vaikka mä saan selvää, että ne menee toistensa ympäri, mutta en mä tajua, miksi ne menee toistensa ympäri. Onko se niin kuin joku vittu wrestling-liike tai joku tänne Venomille näin. Niin tää on niin ihan hölynpölyä, hevon paskaa, näin niin kuin videospaciksi sanottuna, hevon paska. Tää koko loppukähy on hevon paska. Ja sitten se, että niin kuin, okei, jos se kerta niin, että vittu tuli ja ääni satuttaa näitä, niin ja tää vittu Eddie tietää sen ja Venomi tietää sen, niin olisiko ne ollut vaan käydä vaikka jossain armeijan vittu surplus-varastolla, tiiäksä, pölliin sieltä liekiheittimen, niin se on ollut aika helvetin kätevä tässä. Tai joku niin kuin sitten, okei, hei, meillä on korvatulppiakin, check this out, pistä nämä tulpat päähän, pistetään se niinku koirapilli soimaan täällä, näin, ja sitten vedät sieltä liekiheittimellä. Ai niin, toi piti unohtaa mainita, mutta siis tää Michelle Williamskin muuttui yhden kerran Venomiksi, eli Venom pölli sen kropan hetkeksi käyttöönsä, että se löysi sen Edin. Eli sekin oli yhteensopiva siihen, ja sitten sillä oli se, että se päästi siellä lopussa sen äänen niin, että se meni vähän off-balanceen se pahis, ja sitten se hyppäsi siihen, ne roikkui sitä Sukkulasta, kun se lähti jo lentoon. Ja no, mä en spoilaan tää vittu, mä oon spoilannut aika pahasti ja vittu varmaan joku henkilö, joka katsoo Paskasaavia, niin ei sitä varmaan haittaa, jos mä spoilaan. Mutta se käy niin, että se lyö jollain miakalla vai mikä se oli, jollain teräspalkilla sen paskaksen pensasäiliön siitä Sukkulasta ja kyllä se räjähtää. Ja totta kai, koska se on tulta täynnä sitten se raketti, niin
totta kai se palaa sitten aivan poroksi sitten se ja loppuu hyvin, kaikki hyvin, mutta ei siinä vielä kaikki. Kyllähän se niin oli, että vaikka luultiin, että Venomi kuoli, niin ei se kuolla, vaan tää petaa jatko-osaa saatana kyllä ihan hullun vimmalla, että Venomi on siellä sen päässä ja sitten se alkaa niinku, ne keskenään juttelee tällä ja vähän niinku tämmönen buddy fiilis siinä sitten ja näin. Joo. Niin kuin sanottu, ihan hyvä idea, mutta huonosti toteutettu. Tämä olisi niin kuin oivaltavamman käsikirjoittajan kynästä varmaan tullut ihan hyvääkin niin kuin tämmöistä niin kuin pään sisällä oleva buddy-jutustelua tällä, mikä on varmasti jossain elokuvassa. Mulla nyt ei ole esimerkkiä siihen, mutta jossain elokuvassa varmaan on tällä hyvin käsitelty tämän tyylinen skenaario siinä. CGI-efekti liian over the top, liian nopeasti tehty ja näyttää huonolta kyllä. Ja sitten kun mä en tiedä, että onko täällä mitään niinku stakesiä siis sillä, että voiko tää Venom tuhoutua mitenkään. Ai niin, no sen verran voi tuhoutua, että sen pystyy repäseen jotenkin niinku ulos sieltä ihmisestä. Niin sen verran se on niinku sitten heikompi näin ja sen voisi polttaa liiankin heittämään tälleen. Mutta niin kuin, siis toisin sanoen, jälleen kerran, tai sama ongelma, mitä yleensä näissä paskasaavi-elokuvissa, mitä mä käsittelen, millään ei ole mitään väliä, mikään ei tunnu oikein yhtään millekään. Niin kuin se hyvin vahvasti samanlainen tunne kyllä tulee, kun tätä Venomia kattelee tällä. Tämän filmin pituus ilmoitettiin tässä, että mitä, 110 minuuttia. Mä olin sitä, ei saatana, vittu tää on pitkä. Miten, niin kuin, mä mietin, että kun se on jossain 80 minuutin kohdalla se loppukähy tällä, että okei, miten tää voi niin kuin jatkua? Onko tässä, niin kuin, ei tää varmaan edes ole loppukähy sitten. Mutta Jeesukselle kiitos, Jeesukselle kiitos. Tämä oli vain 90 minuuttia, vähän rapiat, kun lopputekstit alkoi. Mä olin sitä, yes. Tässä oli 20 minuuttia lopputekstiä, uskokaa tai älkää, 20 minuuttia. Siis joo, ihan vitun paska loppumusiikki, joka rupesi vituttaa miten semmonen niinku musiikki ja se jotain sellaista house beat musiikkia, just tämmöistä nykyajan paskamusiikkia, niin sitä soi tällä täysin kuuntelukelvotonta paskaa. No okei, mä nyt varmaan arvasin, kun tässä on tää vitu niin pitkät lopputekstit mä kelasin, niin tässä on jo varmaan joku vitun, tiedätkö, end credit juttu, niin no kyllähän siinä oli. Ja Woody Harrelson näyttelee sitten tätä, joku äijä nimeltä Carnage sitten, että se on jossain vankilassa ja tää Eddie menee haastattelee sitä. Tää selvästi petaa niin jatko-osaa. Mä en aavistustakaan mikä on Carnage. Siis se on varmaan sitä sarjakuvista joku pahis. Niin siinä pedataan, että kaikki on sitten ihan munapysty. Ui vittu Carnage seuraavassa osassa. Mutta mä olin vaan sillä lailla, että ui vittu tää oli lyhyempi kuin mä ajattelin. Niin se oli niin parasta ikinä. Niin, ja tämän filmin lopussa vielä oli satana joku, oliko se niin 5 minuuttia jotain paskaa Spider-Man animaatioon. Niin siis niin ei kiinnosta niin yhtä. Mä kelasin ihan sukkana. Niin siis sitä samalla näköistä animaatio, mitä on siinä. No en nyt todellakaan ole katsonut, mutta siis se niitä uusia animaatiofilmejä, niin en mä tiedä, miksi tässä oli niinku semmoinen lopussa, mutta kyllä siinä oli ja en mä tiedä, miten se tapahtui, mä kelasin tosiaan paska. Mutta Venomi, niin siis joo, ei vittu, siis ei todellakaan hyvä elokuva, siis tää oli oikeastaan just semmoinen, mitä mä odotin, niinku, olen mä nyt varmaan paskempiakin nähnyt niin kuin siis Paskasaavissa, niin kuin, ja tää nyt, vaikka tässä on tyhmää huumoria, niin tämä ei nyt sillä ollut suoraan niin kuin loukkaava elokuva mun mielestä, että niin kuin, tää oli vaan niin kuin, nämä edellä mainitut heikoidet niin kuin, pilastan niin kuin sillain, että tämä on niin kuin edes siis niin kuin keskiverto, että kyllä tämä selvästi keskiverto on heikompi on, mutta jos nyt verrataan näitä aikaisempia paskasaaveja, mitä tässä on ollut, niin siis paljon mieluummin mä kattelisin uudestaan ton Moonfallin tai vaikka Tom Cruisen Muumio kuin tätä. Mä en ikinä voisi kuvitellakaan, että mä katon tän Venomin uudestaan. Ja siis, okei. Kai mun täytyy, jos joku nyt sattuu lahjoituspakettiin pistää sen Venom 2, niin kai mä sitten katon sen ja varmaan sen 3, mutta niin kuin, näillä kriteereillä, näillä pohjilla, niin mulla ei todellakaan mitään kiirettä hommata kyllä itselleni katseltavaksi Venom 2 ja 3. Tää oli paska, 2 tähteä, ei tarvitse katsoa uudestaan, kiitos katselusta. Mitä sä oot mieltä Venomista? Oliko tää yhtään niin kuin todenmukainen arvostelu sun mielestä? Tässä paskasaavi tältä kertaa ja nyt mä pistän tuuletuksen päälle. Sättä!